12-vuotiaat pojat matkaan 1000 metriä edessä ja hyvin tullaan tähän ensimmäiseen Matias Meriläinen vie joukkuaan ja nyt siihen kiinnostuu. 14-vuotiaiden tyttöjen puolustajien palkintojen jakoa Emilia Myropista, Kia Vosti sekä Janika Stoll. Matias Meriläinen Nurmijärven yleisurheilupoika vie kärkijoukkoa. Elias Ketoja on kakkosena. Elias Ketoja Tampereen poika kakkosena. Ja Arttu Simanainen Joensuun Katajan poika tällä hetkellä kolmantena. Matias Meriläisen johdolla tullaan ja hän ottaa jo pientä kaulaa sitten Elias Ketojaan Tampereen poikaan, jonka perässä sitten taas napakasti on mukana. Katsotaan, onko sitten kun tullaan tuon etusuoralle vielä tuo 4 kärki, joka on selkeästi jo ottanut irtiottoa muusta ryhmästä. Annetaan hyvä yleisöä kannustuksia ja kannustussuuntia pojille. Matias Meriläisen kannustus tullaan täällä etusuoralla. Elias Ketoja siellä kakkosena. Arttu Simanainen Joensuun poika kolmantena ja sitten neljänneksi on kilon Antti Vornanen, Iian kotipoika. Kuudentena siellä Arturi Paavola, Tapion Espoon Tapioista. Kun kellot kilkattaa, Matias Meriläinen ottaa uuden kivivaihteen ja tekee selkeästi kaulaa muihin. Pääsetäänkö Matias karkuun vai koittaako sieltä Arttu Simanainen ottaa vielä kiinni Matiasta? Se nähdään, mutta hyvältä näyttää tuo Matiaksen askellus. Kevyesti hän kaataa aivan kohta tänne etusuoralle, mutta nyt kaattaa Arttu Simanainen aivan uuden vaihteen ja ajaa tuo Matiaksen kiinni. Tuosta nappasin vielä 6. yleisöpalkintojen jako. 12-vuotiaat pojat 1000 metriä. Voittaja ja Tampereen Junior Indoor Games mestari Arttu Simanainen Joensuun Kataja 30.41 oli Artun aika. Tiukka loppukirjakamppailu käytiin ja Matias Meriläinen tulee kokkaamaan hopeamitalin Nurmijärven yleisurheilusta 30.82 Matiaksen aika tänään. Kolmantena Antti Vornanen Jefrot 3.11.12. Vielä aplodit pojille ja onnittelut. Sanna Raut joulupyhintö yritti kolmannella hoitaa 1.59. Niukka pudotus Emmi Stuki. Hänen kilpailunsa päättyy tähän tulokseksi ja 1.54 aplodit Emmille. Seuraavaksi